Heipä hei ja tervetuloa seuraamaan Wildcard Openin finaalikierroksen etu-ysi-videota. Minä olen Hiltusen Arttu ja mulla on täällä mukana selostamassa Rauli Rändi Savela. No, heipä hei taas ja jälleen kerran katsotaan jännittäviä frisbee-videoita. Kylläpä vain. Ensimmäisen kierroksen jälkeen kärjessä on melko tuttu nelikko, vai mitä sanot Rauli? No kyllä, niin erityisesti siis Seppoa ja Väinöä on tullut tässä nyt katsottua melko paljon, ja onhan tuo Oskari ja Tuomaskin noissa videoilla pyörähtänyt. Kyllä, mukava nähdä, että ollaan saatu tähän videolle taas Euroopan parhaimpia heittäjiä. Tervehdys Seppo Paju. Moro. Uusi päivä, uudet kujeet. Millä keinoilla lähdetään tänään sentteriä taltuttamaan? No, Tampereen Frisbee Golf -keskus on semmoinen rata, että väylällä pysyminen on niinku kaikkein tärkeintä. Että hirveästi ei ainakaan mitään typeriä riskejä kannata ottaa. Että varmaan peli lähden hakemaan ja pysyy nöyränä, jos menee pahan paikkaan. Että katsoo oikeasti, että mikä on järkevin ratkaisu sieltä ja samanlaista peliä mitä eilen. Että ihan gameplanin mukaan suht varmaa peliä. Kausihan keskeytyy välissä. Ootko huomannut, onko tämä vaikuttanut peliin nyt, kun alkoi kausi periaatteessa uudestaan? No, mulla se on vaikuttanut positiivisesti, että mä pääsin treenaamaan sen pienen lyhyen alkukauden jälkeen moneksi kuukaudeksi ja löysin niin kuin hyvän vireen heittämiseen ja sain itseluottamusta, niin nyt on hyvä fiilis, kun pystyy kilpailemaan täällä kärkipaikoilla ja pääsee nauttimaan siitä taas. Eilen oli sateinen päivä. Mitä teet eri tavalla sadekelissä? No, mulle kaikkein tärkein juttu on pitää oikea käsi mahdollisimman kuivana. Et siinä vaiheessa, kun oikea käsi pääsee monta kertaa kastumaan ja kuivumaan, niin sieltä lähtee paljon rasvoja. Ja sit mä huomasin kyllä loppukierroksesta, että mulla oli käsi todella kuiva ja varsinkin puttaamisessa niin oli aika paljon vaikeuksia sen takia, ettei tuntunut, että sai hyvää otetta. Kuivasin kiekot hyvin, pidin oikea käden mahdollisimman kuivana ja käytin birdiebagia, että niillä aika perusseteillä ja tietty sateenvarjoja. Kädi oli mukana, niin pystyi auttamaan siinä. Kiitos Seppo haastattelussa. Disc Golf Finland toivottaa sinulle erinomaista kierrosta. Kiitos. Ja siinäpä Sepon sanoja tästä ennen kilpailua. Tämä Tampereen rata on sulle Rändi ilmeisesti aika tuttu. Kyllä, minä olen täällä käynyt monta kertaa kyntämässä tuolla puskassa ja tuolla oikeallakin olen käynyt ja pari kertaa tuolla vasemmallakin puolella. Tämä on hyvin kapea väylä tämä ensimmäinen väylä tässä, ja tässä saa kyllä ihan tehdä kunnolla huippupelaajatkin duunia, jos meinaa tästä birdie ottaa. Joo, niin tämä hyvin harvoin on birdejä tällä väylällä. Tämä on todella haastava. Siinä on sitä auttia paljon. Sieltäpä sitten your boy Seppo Paju, Apple Pie, tulee heittämään viimeisen kerroksen ensimmäisen avauksen. Joo, ja tämä on tosi tietysti kuumottava tämä ensimmäinen väylä täällä Tampereella. Se on hirveän pieni tämä kolo. Ja auttia löytyy joka paikasta. Ja kuitenkin pitäisi saada vähän distanssia. Niin. Tuossa toivottavasti Seppo ei nyt auttia heti heittänyt tuossa. Sinne ikävän näköisesti rupesi kiekko kippaamaan tuonne vasemmalle sitten ja sieltä sitten jonkun ojan pohjan löytää. Tähän pystyykö Väinö sieltä kaivamaan itselleen vähän paremman avauksen? Näinkö oikein, että Väinöllä olisi sille ihan midari kädessä? Vähän terävemmältä näytti tuo. Ai. Siellä ollaan oikealla puolella. Siinä vaikkei ei tainnut kumpikaan mennä auttiin, mutta ollaan kyllä semmossa puskassa, että ei sieltä enää birdiä tee kumpikaan. Ei ole, paarinkin voi olla iso tekeminen kyllä. Joo. Osku lähtee hakemaan varmasti pitkää siivoa tähän näin. Se on, onneksi tuossa nyt näyttäisi olevan aika tuommoinen kelvollinen keli sentään päältä. Ai paljon näyttäisi tuuleva. Ei ole hirveä. Hyi, olkoon kylläpä, oli ikävän näköinen potku tuosta oksesta tuonne. Ja se meni sitten auttiin. Se meni. Grafiikat ja kaikki. Kyllä. -3, Tuomas Hyytiäinen. Ja tässä aika hyvin näkee, että minkälainen on tämä, kun siihen vähän kisajännitystä finaalikierros, että minkälainen tuo avaus on tällä väylällä. Että nyt näyttää. Ai kun vääntin vähän liikaa tuo kiekko yli, mutta siinä haettiin aika lailla oikeanlaisella idealla, että siihen haluaa jotain
kiekkoa, mikä sieltä pärähtää suoraksi vähän tuommoista Heiser-kulmasta ja keskelle väylää, on aika ihanteellinen. Katsopas miten hankalan näköinen asento on tuossa Väinölle. Siltä ei paljon pelastella muuta kuin takaisin väylälle vaan. Joo. Oskus. Minä luulen, että näemme kaikilta vähän samanlaisia, että pelastellaan muuta kuin väylällä. Joo, ja tämä on todella paha, kun että ollaan autissa, mutta myös puskassa. Aivan. Vähän kaksosrangaistus. Kyllä. No Seppo pääsee sentään tuosta ihan tuommoisen liki-normaalioloisen kämmenheiton pikkuvenytyksellä heittämään. Joo, siinä varmasti hyvää sijoitusta haetaan. Aika alivakaan näköinen kiekko oli. Joo. Mutta pelissä. Ja joo, päästiin eteenpäin. Tuossa äskeistä kuvasta nähtiin myöskin, että yleisö on saatu paikalle kivasti. Ja sehän on aina mukavaa, kun se tuo sitä kisatunnelmaa vielä enemmän. Kyllä. Hieno heitto Tuomakselta. Joo, Tuomas on ihan paaria pelaamassa kyllä tosta. Joo, ja tämä on siis erityisesti nautin tästä Tampereen radasta juuri, että ne, täällä on monta väylää, missä paari on oikeasti hyvä tulos. Aivan, aivan. Joo, se varsinkin nyt kun olen jenkkikisoja taas katsellut tässä, niin tuntuu olevan, että paari on niinku huono tulos. Ja Oi. Hyvin harvinaista Väinömäkeiltä tämmöistä nähdään. Että no on kyllä. Nyt on tulossa kyllä rumaa lukua heti ensimmäiseltä väyltä nyt Vänelle. Tässä taittaa kyllä heti muuttua sijoitukset tämän ensimmäisen väylän jälkeen. Kyllä. Nyt haetaan isoa. Kyllä. Sieltä kaiken ylite iso Heiser-heitto. Ja jos nyt vaan onnistuu, mutta pitkän näköiseksi menee. Näitkö sä sen kiekko? Kato kyllä. Ihmisten reaktioista kato, että mihin se kiekko. Joo. Pro tip. Tuomaksella olisi tuommoinen aika tavallisen oloinen, varmaan joku 80 metrinen heitto tuossa. Joo, no siitä tavallisen olosta, että tuossa on vielä aika tiheästi, mutta paljon noita puita, mitä pitää väistellä, että se ei ole vielä kovin helppo tästäkään, koska ei. Siinä on vielä tuo, ei voi kovin korkealle heittää kiekkoa. Onko se tuon matalalla? Kyllä. Väinöllä oli taas nyt hyvin vakanäköinen kiekko ja se loikkasi kyllä semmoisen paikkaan, että vielä on niinku putattavaa tosta. Joo. Hyvin haasteellinen alkulähti tästä. On. No mutta on ainakin tullut riittävän monta heittoa tässä nyt heitetty, että ihan monipuolisesti heittoa, on kämmentä ja rystyä ja upseja joutunut pelaajat heittämään tossa, niin pitäisi olla ainakin paikat auki kakkosväylle saavuttaessa. Joo. Oskari laittoi kämmenlähden pitkäksi sinne. Mutta tuo on vielä ihan Oskarin mitalla kuitenkin, ja esteetön puttia. Siinä on Väinöllä pikkusen hankalassa paikassa jalat, mutta kuitenkin kori näkyy. Että tuo on 15 metriä, jos en ihan väärin muista näitä matkoja tässä suurin piirtein. Joo. Sieltä Seppo. Oli se kyllä pitkän. Oli. Oli tosi hieno Heiser, hirmuinen pommi sinne. Oskari, kyllä. Vaikka on komea putti, niin sitten tupla bokikorttiin. Ei ole missään nimessä semmoinen aloitus, millä Osku on halunnut aloittaa. Tuomaksella on paari putti tässä. Katsotaan, pystyykö siinä niin heti sijoituksia nostamaan Tuomas. Ai. Olis näin pystyä kiekkoakin vähän nostamaan. Tosta aika hyvä, joo. Seppo selvisi yhdellä bokilla. Väinölle taitaa tulla tripla ja Tuomakselle boki. Aika värikäs alku. Kyllä. Nähtiin tähän näin ja jopa odottamattoman niin kuin värikäs. Joo, kyllä mä olisin olettanut, että näistä kavereista joku olisi tämä väylän selvittänyt. Että mutta siellä on, se vaatii hermoja tuo ensimmäinen väylä. Näin se pitää olla kylmän viileä. Väylällä 2. Tässä tarvitaan hirvittävän paljon kättä, jos meinaa tästä birdie ottaa. No kai sekin on varmaan oikea sana. Tässä on, on sijoitettu niin jotenkin ovelasti tuo tee-paikka tässä, että se Heiser-linja, mikä pitää heittää tuonne, niin se menee niin läheltä noita puita. Joo. Että sitä useimmiten kaikki sitten painaa tuolta vähän leveämmälle, josta sitten niin jää tuommoinen pikkusen pitempi putti. Mutta jos korille haluaisi, niin se linja on tosi tiukka tuossa vasemmassa laajassa. Aivan.
Siinä nyt haettiin ainakin tiukkaa linjaa. Siinä haettiin varmaan tätä tiukkaa linjaa ja... No puihinhan siinä meni. Se ei ollut kyllä hyvällä paikalla se. Mutta tää on hyvin erikoinen heitto tuota. Siis jos sinne kori oikein haluaa sinne tasanteen päälle. Oskari otti Tuomakselta mallia ihan suotta. Joo, ei se ollut niin hyvä heitto, että olisi kannattanut siitä ottaa mallia. Joo. Nyt sitten... Vänillä on nyt näytetty mallit kyllä, että Seppo heitti vähän liian leveäksi ja sitten Osku ja Tuomas liian tiukkaan, niin ehkäpä nyt Väinö on osannut kalibroida oma heittonsa näiden mukaan. Tämä on tietysti katsojille hirveän vaikea, jotka ei ole tuolla käynyt, mutta niin Väinön heitto näytti hyvältä tuosta niin kuin linjasta. Siinä ei meidän kätskämme ihan saanut sitä kiinni myöskään, mutta oho. Sieltä on kyllä ikävän näköisiä paikkoja heittää kakkosheittoa, mutta kyllä noista pitäisi... Ootko tosissas? Kyllä noista pitäisi päästä kuitenkin putille sentään. Joo, no onhan no, tämä Oskari putilla. On putilla. Joo. Äsken pisti samaan mittaisen. Oi. Hyvä määrä otti ketjuja, mutta väärältä puolelta. Mut siinäpä... Onko tässä Väinö avaus? Tämä on kyllä hyvä avaus. Tuo siinä paras kun... avaus, mitä minä olen nähnyt. Siinä on harmi, että kätskämiä ei päässyt näkemään sitä. Että... Joo. En ole noin hyvää tällä väylällä kyllä nähnyt. Mutta missä on... Jaa. Seppo on sitten siinä niinkö. Ei, se oli paha. Siitä on näköjään, kun Seppo on heittänyt niin rivakan kakkosheitoa, että ei ole kameralle sitä saatu. No, mutta käytetään kaikki sitä kuuluisaa mielikuvitusta. Kyllä. Se oli varmasti hieno heitto, osuu rautoihin. Ja... Noin ikkä, ja Väinö saa nyt yhden pois sieltä edellistä triplabokistaan sitten tuossa höyläiltyä. Joo, sitten onkin väylä 3. Tämä on aika saletti kämmenheitto varmaan jokaiselle. Toki sinne nyt rystynkin pierasee, että ei se niin justiinsa ole. Tässä on hyvin helppo heittää pikkusen liian pitkäksi ja siellä on heti autti. Eli tämä ei ole pitkä väylä, tämä on vaan tarkka tuon distansen kanssa, että ne on se kontrollissa pysyy, että ei valu tuonne pitkäksi. Ja Väinö heitti... Aivan, kolmosta kyllä. Ja... Mahtava heitto. Ei, se oli kyllä ihan siellä korin takana kuopassa oikein hyvä. Että se on tuolla niinku suoraan eteenpäin pitkäksi, missä autti on, niin aivan. Sinne ei haluta. Eli jos tämä... Jep, sieltä löytyy. Seppo. Ja hasardi. Ei autti. Eli sieltä joutuu jatkamaan rangaistuksen kanssa, mihin kiekko päätyy. Joo. Minä ainakin kun viimeksi itse pelasin tämän, niin se oli kyllä muistaakseen auttia eikä hasardia, mutta ne, hei, se aina oppii uutta. Kisassa voi olla eri säännöt. Jop. Sieltä nyt saatiin ensimmäinen kämmenheitto tähän, mitä sanoit. Joo. Saletiksi kämmenväyläksi? Kyllä. Se oli hyvä heitto. Ja Oskarilla on kanssa linja kohdallaan kyllä tässä. Joo. Se oli täydellinen. Kyllä. Siinä on 3 hienosti ringissä ja Seppo on siellä hazardin puolella. Ja pitkää puttia on, vielä. On. Vaikka onkin reitti auki, niin ei ole kyllä mitenkään saletissa tommonen. Siitä nyt on sitten bokia tulossa. Mutta katsotaan saadaanko 3 muulta nuorikolta tässä nyt sitten birdit-kortti. Kyllähän Väinö puttaa sisään. Joo, vaikka siinä vähän hengitystä pietettiin. Mutta niin. Katsotaanpa sitten vielä siitä Oskarin ja Tuomaksen putit, jotka pitäisi olla kyllä huomattavasti lähempänä. Että. Joo, kyllä. Kyllä tämä pitäisi kyllä olla molemmille ihan saletti homma. Joo, siinä ei tarvinnut kuin pienen Jane Fonda kyykyn, niin homma oli selvä. Jane Fonda. Joo. Ketju Fonda. Aha. Kyllä nyt on, kyllä. Tulee iskävitsejä. Siellä on koko rahalla. 3 birdia ja boki. Ja tilanne on nyt se, että 3 väylän jälkeen Väinö ja Tuomas on jaetulla kärkisijalla ja Osku ja Seppo on sitten tipahtanut yhden heiton taakse siinä. Näin ne vaan tilanteet muuttuu. Joo, ja sitten onkin oikein kinkkinen par 3. On hirveän pieni kolo täällä lopussa, mihin pitää osua ja
tässä ei oikeastaan tällä väylällä, niin ei missään nimessä halua olla tuolla oikealla puskassa. Aina. Se on ihan tuota, sama kuin auttiin heittäisi melkein, että sieltä joutuu aina niin melkein järjestää heittämään vaan pois, kun se on niin tiheä tuo oikea puoli tuolla. Että. Joo, ikävältä näyttää. Ikävältä näyttää tässä. Mitä luulet, heittääkö pojat tuosta ylitä? Sinne varmaan haetaan jonkinlaista, että ne ylite, mutta ne anhaiseria juurikin tämän näköistä heittoa tälle väylälle kaivetaan, kunhan sillä on vaan tarpeeksi pituutta. Paha mennä tuosta sanomaan. Ei Väinökään näköjään tiedä, niin. Mutta niin rukkastahan näillä kavereilla riittää, eli se joo. Ei pitäisi olla ongelma. Metrit ei ole se haaste. Nyt on vähän suoremm... Nyt on kyllä erikoinen lintu. Tuo on varmaan kyllä viereisellä väylällä. Sitä ei varmasti haettu tuota heittoa tässä. Sitten taas Tuomas katsoi, että onko oikealla puolella auttia. Että tuliko bonusheittoja sieltä? Kohtia. Sieltä varmasti kyllä saadaan bonusheittoja. Näytti niin paljon menevän tuonne oikealle metikön puolelle. Että. Oskari heittää midaaria. No 120 metriä on väylämitta, niin totta kai sitä on heitetään midaaria. Hyvä näköinen heitto. Tuo niin. Kyllä oli. Ja sinä Oskari. Kyllä. Se oli kyllä hienon näköinen heitto. Sehän meni justiin niin kuin tuossa ratakartassa on piirretty. Kyllä. Punainen viiva ratakartassa seuraa sitä. Seppo heittää väylää pitkin, joka... Vähän liikaa vaan käänti. Se oli sen verran matala, että se ehti kääntää tuossa enemmän, enemmän kuin Seppo olisi halunnut. Ja tässä on tämä auttimetsä. Se on aika tiheä. Saako sieltä minkäänlaista? Vips. Sinne jonnekin taivaalle ja sitten toivotaan parasta. Se on jossakin. Se on jossakin. On niin tiheätä tuolla, että kätskämin mies ei ole päässyt kameran kanssa. Ja meillähän oli... Onko Tuomas tuolla? Oli. Ja puttas alaradan päälle. Tuomas tietää nyt jotain, mitä minä en tiedä tältä väylältä. Selvästi joku, että heitetään tuonne takaa mehtää, että olikohan se ihan tarkoituksen omaan. No mutta ei sitä birdia tullut kuitenkaan. Ei, ei. Seppohan oli hirveän lähellä tällä, onko? Ja Oskari ei ole vieläkään heittänyt. Oskarin kiekko näkyy tuossa vasemmassa reunassa. Olipa hieno heitto. Ja ei ollut lähelläkään holaria, kun on lyhyeksi jäänyt. Ai. Siitä nyt ei saanut Seppo paria korttia. Lisää plussaa tulee ja edellisellä päivänä kerätyt miinukset sulaa tässä nyt sitten neljä ensimmäisen väylän aikana liki kokonaan. Mutta Oskarille kyllä pakko sanoa vaan, että olipa hyvä. Matti? Hei, me tarvittais keikalle äänentoisto kalusta. Löytyisikö sulta meille jotain? Joo, kyllä. Ja siitäpä sponsorille kiitokset ohjelmatoimisto Itäpuu. Joo, heitä käytän aina torstai-iltaisin, kun pidän kotipileitä. Se on sulle ihan oikein. Ja naapurille. Ja naapurille. Väylä 5, par 4. Nyt on taas mittaa. Saadaan varmaan nähdä nyt distance-kiekkoja heitettävän avauksessa. Kyllä ei välttämättä avauksessa. Sanoisin, että kaverit varmaan heittää tässä fairway driveria, että tässä ei oikeastaan halua sillä avauksella painaa hirveän paljon pitkäksi tuonne eteenpäin, että tässä pitää löytää enemmänkin se hyvä ländäys, mihin niin kuin halutaan se avaus saada ja sitten pommitetaan korille. Elikkä aivan. Tämä Tampereen rata on tehty vähän, tai niin kuin yritetty tehdä, että vähän näin niin kuin toisinpäin. No, tuo on kyllä pitkä. Tämä on kyllä kaukana. Perun puheet, kaikki mitä sanoin. Mä mistään mitään tiedän. Meidän sanotaan, onko minä aina pelannut väärin. Kun minä olen aina väärin, että ensin heittää pitkälle ja sitten sielläkin lyhyitä heittää. Nyt... Tämäkö oli se kuuluisa grip lock? Joo, ja siellä kuusessa heilahti alaoksat. Elikkä tuo niinku, nimenomaan, mihin tuo Väinön heitto meni tuonne pitkäksi, että reilusti vasemmalle pitäisi päästä, niin ei välttämättä yritetä ihan sitä maksimidistansseja. Ja tässäkin näytti olevan joku fairway, joka on liian pitkällä. Joo.
Tai liian vakaa. Tai se, anteeksi, liian alivakaa. Että olisi ollut vakaampi kiekko, että se olisi tuonne vasemmalle päätynyt. Kyllä. Mutta näin täällä on tuota, niin Tamperetta suunniteltu tätä rataa. Minä silloin joskus tästä rupaattelin suunnittelija kanssa, että niin yritetty par nelosia paljon tehdä vähän niin kuin väärinpäin, että aluksi heitetään se sijoitus ja sitten se pitkä drive. Aivan. Että aivan. Ei tehdä niin kuin miten yleensä par neljät pelataan, että aluksi pitkä drive ja sitten putti korille. Aivan. Se on ihan mukavaa. Ja tota, on hienoa, että tehdään erilaista ratasuunnittelua ja tekee pelaajille sitä hommasta mielenkiintoisia, mielekkään. Siellä taas Tuomas päästä kyllä kakkosheiton erittäin hyvää paikkaa. Kato, Väinäkin on päässyt kuitenkin läpi. Se näytti, että se jää siihen kuuseen, mutta tota, no se on tullut läpi. Aivan, siis uskomattoman vähän paikkaa, kun heitti sinne mehtään, niin päätyi tuo kiekko kuitenkin. No nyt tuli sitten kyllä hintaa sille. Mutta tota, siitä pitäisi olla kyllä paari ihan hyvin pelattavissa. Joo, kyllä. Harmeesti otti tuohon koivun kärkeen sitten. Ja Oskari on aivan ihanteellisella paikalla. Mutta missä on Seppo, kun jos Osko on tässä ja Seppo tulee vasta sen jälkeen? No, kohtahan myös nähdään. Mutta tämäkin kämmen, niin ei tämä ole mikään ihan vippasu tässä. Että joo, kyllä kovaa, sitä heitettiin. Kovaa saa heittää ja terve korjalla. Ei tässä mitään. Ei tässä mitään. Joo, tuosta noin vaan. Ota vähän kyynärpäät. Karjalaista tervehdystä. Joo. Tuttu Karjalan vaakunasta. No se Sepo-avaus on vielä lähempänä tietysti ja aika suorannäköinen fore. Pitäisi saada kyllä enemmän feidaamaan. Kyllä nyt koukkua tarvitaan, mutta jospa se olisi putilla. Kyllä se on. Kyllä se sinne hurahti. Menikö sanomaan, että Väinö ei saa birdiä tästä? Väinö varmaan kuuli. No ei sentään. Uff. Mulle tuli heti semmonen tunne, että sä tiesit. Ei sentään, ei sentään. Ilkeä paikka Tuomaksella, mutta ne siitä, missä hänen avaus oli, niin kyllä melko tyytyväisiä, jos tuosta paarin saa. Kyllä, just näin. Seppo joutuu taas hankalaan asentoon sille. Ja pakaralihakset kovilla. Oho. Oho. Hyvä yritys. Oli. Tuo oli tuota, niin oikein hyvä haku. Että joo, sinne Tuomaksella tosiaan tuo kolmosheitto otti boksiin, mutta onneksi oli sen verran terhakka tuo askel putti tossa, että sai kuitenkin parin pelattua sitä. Joo, tämä oli tuota, niin hieno putti. Oli. Terävästi ja siinä ei paljon jännitetty. Joo. Tuossa on just siinä mielessä vähän turvallisempaa kovaa putatakin, kun on pieniä ylämäkeen putattaa, että se ei pääse, mikäli kävi, että se ei osuisi laitteeseen lainkaan, niin se silti pääsee ihan kamalan kauas menemään. Joo. Ja näinkö sitä, Oskari tekee pientä karkumatkaa. Joo. Seppo on aika karun startin tehnyt itselleen. Että joo, ei varmasti ollut se alku, mikä Sepolla oli mielessä tänään, että aloitetaan viiden väylän jälkeen kolme päälle, mutta toisaalta taas Seppo on pystynyt välttämään isoimmat virheet, että ei ole sitten tullut muuta kuin punaista tuonne korttiin, että ei ole tullut tuplapokeja tai triplapokeja. Aivan. Sitten onkin tuota, niin tämä näytettäisi, että tämä pelattaisi par neljänä tämä väylä, eli pitäisi tämä ensimmäinen, tässä on useampia koripaikkoja, siis usein sitä on pelattu tuonne ihan taskuun, mikä tuossa edessäkin näkyy, mutta nyt pitäisi tuo metsikkö kiertää vasemmalta, mikä tuossa edessä näkyy. Ja Oskari näyttää, että näin se kierretään tämmöisellä kevyellä fore-neppasulla 130 metriä tuonne, veikkaisin. Jonka jälkeen päästään sitten tuota kakkosheittoa heittämään. Ja joo, nyt on kyllä todella hyvä avaus Oskarille. Aivan mahtava. Väinö hakee putterilla. Siitä ja nyt vähän lähde suoristamaan ja kääntämään yli, niin aivan mahtava heitto. No keskellä väylää. Keskellä väylää. Esteetön kakkosheitto siinä. Kyllä. Se mitä selkeästi killät ihan käymään, kun aivan kiekon valitsi. Sitä on pysy. Mitäs Tuomas? Näyttäisi midarilta tuo kiekko. Tuomaksen kiekko näyttää menevän juurikin sinne metsään, minne ei halua, mutta tietysti se menee siitä läpi täydellisesti väylälle. Pomppasi takaisin väylälle sieltä. Se oli no miksei sitä noinkin voi palata? Joo, kovaa luottamusta vaan vaatii tietenkin. Seppo lähti hakemaan taas olla D2. Näyttäisi
vakaan näköinen driveri ja se on tosi pitkällä, mutta se on liian pitkällä. Se on vähän liian pitkällä. Tästä on vielä tuota, niin Väinöllä matkaa korille. Eli tässä ne, kun tuo ensimmäinen metsä väistetään, niin se on tuo seuraavan metsän keskellä se kori tuolla, mikä näkyy juurikin tuolla kuvan vasemmassa nurkassa. Siellä on semmoinen pienen pieni tasku, mitä vartioi miljoona puuta. Ja Väinöllä hyvä avaus, tai hyvä kakkosheitto, mutta pikkusen jäi matalaksi ja sen takia sitten tuohon pikkusen kymperingin ulkopuolelle. Ja sieltä voi olla tosiaan kovin hankala putata, kun ne on ne koivut siinä niin tiheästi edessä. Joo, tää on tuota ne, tässä on tosiaan erikoinen tää väylä, että ne... Tuomaksella kippasi aivan liikaa ja tuolta ei kyllä... Sieltä ei, no siinä sitä näkee nyt, että joo, minkälaista metsikköä siellä on tarjolla eessä. Ja Seppo hakeekin rolleria, koska niin kiekkohan on silloin vähän pienempi. Niin, se ei välttämättä osu siihen. Pystysuunnassa ei sitä saataisiin mennäkin. Ja onpa ja hyvä nyt... heitto. Onpa hyvä heitto. Ja se on siinä ihan siinä korin vieressä. Kyllä. Harmi, ettei mennyt vielä tästä puista läpi, mutta tota... Joo. Ei tuosta nyt oikein parempaa voi toivoa. Aivan mahtava heitto. Rolleri on kuitenkin semmoinen heitto, että se on aina vähän semmoinen tuurissa, että miten se loppujen lopuksi tulee käyttäytymään tuolla maassa. Niin, paitsi jos oot Seppo Paju. Paitsi jos oot Seppo Paju. Oskarin heitto näyttää hyvältä. Ui, hirveä pomppu. Toivottavasti jäi aukko, mistä putata tuossa, koska se ei ole kyllä mitenkään niin kuin sata varmaa tässä yhteydessä. Joo, katsotaanpa miten se, löytyykö Väinö sieltä koloon. Selkeästi löytää, kun on tuommoisen haara ottanut tuossa, että näkee sinne paikan. Mutta saako sisään? Eipä saanut. Ei mennä. Ja siellä ollaan... Tuomas on... Tämä ei ole hyvä paikka. Joo, tuo on kyllä tosi ikävä ja siitä ei kyllä voi oikein odottaakaan saavansa sisään. Joo. Kuinka kauas tämä Oskarilla lentää? Hirmu kauas pomppas. Joo, se oli varmaan joku 8-9 metriä tuommoista viidakkoa tuossa välissä. Niin pari nyt on tulossa siitä sitten. Ai, piru vie. Ai, Seppo oli jälleen yksi boki ja nyt ollaan jo nollassa. Ai, se on nopeasti. 6 väylää pelattu ja Seppo on sulattanut kaikki miinukset. Joo, on kyllä tosi yllättynyt, että tässä nyt on näin käynyt. Minä en ole ainakaan mitään katsonut kyllä tuloksia, että miten tässä on kisassa käynyt. Kun tiesin, että joudun selostamaan tänään, niin pidin pääni pensassa. Joo. No, eipä siinä. Pari ja yksi bogi. Joo. Ja lähdetään sitten siirtymään väylälle 7 tästä sitten sen jälkeen. Joo, 7 väylä tulee pitässä, joka on hauska kumpu tuolla. Tuo on hyvin kinkkinen tämä, ei ole pitkä väylä, mutta niin kuin kaikki näkee tuo, siihen pitäisi kiekko saada mukavasti ja sitten pitäisi uskaltaa putata. Joo, luuletko, että heittävät midaleita tässä? Tässä on jos löytyy tätä kämmentä niin kuin Oskarilla, niin varmaan yritetään saada tuohon korin vasemmalle puolelle joku vähän vakkaahko kiekko. Onko turha leveä? Ei ollut. Se on semmoisella paikalla, että Oskari voi hyvin luottavaisin meidän tosta kyllä putata. Joo. Ja vähän nauratti. Luottavaisin nauratti. Väinö ei heittele paljon kämmentä, niin... Se on PA3 korsi taas. No totta kai. Katsotaanpas minkälaista, ihan mielenkiinnolla itsekin, että minkälaista heittoa tässä lähdetään hakemaan. No ihan puhtaasti vaan Heiser-lippiä tuohon kohti koria. Siinä se on sitten korin alapuolella. Tuosta on pakko vaan niinku ajatella, että sillä ei ole mitään muuta kuin tuo kori tuossa edessä sitten. Joo. Nyt tähän on sitten vähän erilainen heitto. Kyllä, tämä on taivas hyssä ja... Wow. Oho. Hieno heitto. Kyllä, tuosta kelpaakin vähän pullistella. No kyllä. Tuokin on hirveän vaikea saada osumaan tuonne, että ne, kun sitä ei kuitenkaan siihen takakumpuun halua tuolla. Tuo liikaa vasemmalla tämä. Ja näin piti paikkansa. Joo, siellä on nyt... Siellä on Sepolla ja Väinöllä melko jännät putit. Sepo on pakko laittaa alle tuosta, se ei kyllä, ei voi mitenkään
pelata tota. Mut Väinö varmasti hakee tästä nyt. Kyllä minä luotan. Ja hyvin putattu. Kyllä. Ja siinä oli semmonen putti juuri, että tuo kun olisi mennyt ohi, niin siellä on rinne alla ja metsää. Ja... Joo, enemmän olisi ollut palattavaa kuin mitä oli mennessä. Kyllä. Ja näkisin, että Oskarikin tämä hoitanee pois. Kyllä. Hieno alku Oskarilta. Joo. Vaikka ensimmäinen väylä olikin. Niin vaikka ensimmäiseltä väylältä tuli 3+ heti, niin sitä huolimatta on pystynyt sitten jo ne kuittamaan pois ja ottamaan sitten jo lisää velekaa, niin kuin me sanoo tuolla Lapissa. Joo. Siinähän oli. 3 birdiä ja Sepolla taistelu jatkuu. No, väyliä on vielä jäljellä ja tämä Tampere on kinkkinen rota, että täällä kyllä voi heilahtaa nuo numerot suuntaan jos toiseenkin. Kyllä. Muistetaan hyvin ne SM-kisat muutaman vuoden takaa, kun vielä viimeisellä väylälläkin pystytään ratkaisemaan suuntaan tai toiseen. Kyllä. Ja nyt on avaus. Haluamme jonkinlaista haiseria, lojohkoa, mikä kaartaa tuonne vasemmalle hyville sijoituspaikkoihin, jonka jälkeen, niin kuin näette, niin siellä on autin ympäröimä ja pienen lamme ympäröimä tuommoinen koripaikka. Joo, siinä on kyllä hyvin lähelle haluaa saada kyllä tämä avausheitto, jotta se kakkosheitto ei olisi liian pitkä sitten. Se on pelissä. Se oli hyvä haiseri. Vähän aika syvälle meni kyllä Oskarilla, että niin ei varmaan ihan noin jyrkästi. Ja mistä minä taas tiedän mitään? Sinne näköjään heittää kaikki tuonne jyrkästi haiseria. Ja ihan vasempaan reunaan näköjään. Vasempaan reunaan näköjään hakee kaikki, että ne. No sinne hakee Tuomaskin. Eiköhän Seppokin. Näkisin, että olisin ihmeissäni, jos Seppo hakisi jotain muuta. Joo, siellä on 3 kiekkoa jo läjässä, että sinne rupesi jo varmaan pikkuhiljaa löytämään 4. kiekko sitten. Vielä tiukempi linja. Tiukka linja. Joo, mutta no, se on, sekin se on siellä, siellä. Samoilla tonteilla. Ja sitten hyvin pitkälti samanlainen heitto, ehkä vähän jyrkemmässä kulmassa halutaan alas se kiekko. Ja eipä tässä nyt oikeastaan se polka. Siinähän se meni. Hyvä. Niin kuin minun filosofia tälle väylälle oli aina, että niin siellä on tuommoinen lampi ja siellä on hirveästi auttia, niin turha sitä lähteä tuoda seiftaamaan, että niin. Niin. Mieluummin mennään koko rahalla. Koko rahalla, kun siellä on niin paljon kaikkea tuota mörköä, että joo, kyllä on hieno näkö. Olipa hyvä avaus. Kakkosheitto, tarkoitan siis sinne aivan korin viereen. Katsotaan, onnistuuko Tuomaskin laittaa korkea ja jyrkkä kulma, joka tarkoittaa, että kiekko ei paljoa pompi, kun se tuonne pehmeä, sateen pehmittämään maahan tömähtää. Kyllä, ja puolen matkan rinkiä. Siellä on nyt sitten Oskari heittänyt vähemmän yllättäen pisimmän avauksen ja saa aika tuommoisen jopa rennonoloisen heiton heittää, tietenkin pitkäksi. Mutta siitä on 6 paluuputti, että ei pitäisi varmaan paljon jännittää kyllä tämmönen. Joo. Se on aika hurja, tiedätkö, että ei tuo niin iso alue ole tähän kakkosheittoon, että niin. Kyllä joku näistä kavereista niin olisi luullut, että olisi missannut. Niin, niin. Mut siellä ja ottaa huomioon, että kaikilla oli avausheitot hyvin lähellä auttia kuitenkin. Että olisi voinut kuvitella, että sekin olisi sitten jollekin edes lipsahtanut, mutta eipä. Oskari nyt avasi oven ja sieltä Seppo heti käveli sisään. Eiköhän sitä Tuomas ja Väinökin naulaa pöydit ja tasota peli. Joo, se on niinku ovi jätetty Sepposen selälleen. Ai vitsi, tästä tulee kyllä yksi meidän parhaista selostuksista. Tää varmaan on, joo. Kommenttikentässä sitten kertoo. Mitä oot mieltä, vaikuttaako tuo Oskarilla seuraavalla väylällä vielä tuo missattu putti? Toivottavasti ei. Ja taitaa Oskari itsekin tietää, että niin, tässä on nyt aika hyvä tuommoinen putki päällä. Että tuskin se yksi putti vielä sitä selkärankaa katkaisee. Just näin. Nyt on. Jos tällä radalla on niitä kuuluisia pakkopördejä, mistä itse kuulee paljon, niin tämä varmaan on se. Joo, ja tämä on kyllä
Väinöllä niin sanotusti taskussa kyllä tää heitto. Siellähän se on. Putterilla suoraan. Ja se on 76 metrisellä väylällä, kun heittää 85 metriä, niin se on 9 metrin paluuputta vielä sitten. Nyt on vähän korkean näköinen ja se ottaakin oksia. Tuomas on nyt pitemmällä putilla kuin haluaisi. Joo. Seppo lähtee vähän tuommoista jopa ultimate heiton tyyppiset hakemaan, mutta se on täydellinen. Se on just niin kuin piti. No ei muuta kuin rantarispiin päräytettiin korin juureen. Ja Oskari pelaa vähän erilaista peliä. Haetaan kämmentä. Ja paikaltaan. No eihän siinä. Joo, kyllä tää varmasti Oskulta sujuu tämmönen. Ja sujuuhan se. Kyllä se sujuu. Joo. Ei mennyt koriin, mutta korille. Oh, se taas... Vaikeasta Tuomas paikasta haki, hyvä yritys. Joo, Tuomas hakui tämmöstä vahvaa askelputtia, mutta nyt jälleen pikkusen matala. Oskari laittaa hyvän putin sisään ja pääsee jatkamaan birdien naulaamista tässä. Ja siinä Oskari vastasi tähän kysymykseen, minkä aikaisemmin esitit, että niin jäiköhän vaivaa? Ei jäänyt. Just näin. Oho. Tämäpä epätyypillistä Väinöä. Pistetäänkö korin piikkiin vai ketä syytetään? Ei ainakaan Väinöä. Niin. En tiedä, pikkusen se oli vasemmalla. Ja... Mutta se on tää frisbeegolf tämmöset, että välillä ne ei jää. Joo, se on lajihenki. Ei siinä. Että ei voi. Ei ne oo ihan 100-prosenttisia nuo korit, että ne. Ja siitä nyt sitten Väinölle ja Tuomakselle paarit. Sepolle ja Oskulla sitten birdit. Joo, ja niin se on vaan. Vaikka Seppo siinä kiloja aluksi sulatteli, niin kuitenkin päässyt taas vähän pakkasen puolelle. Kyllä, kyllä. Saavutaan väille 10 ja tämähän on ensin heitetään tuommoista hyvin kapeita koivurännia aukealle ja sitten sieltä sitten tuommoista isoa heittoa sitten tuonne kohti koria. Joo, tämä on se aika hyvä esimerkki siitä, miten tätä on ajateltu, että aluksi pitäisi saada lyhyempää heittoa ja sitten sieltä vähän pitempi heitto tuonne korille. Kyllä. Viritteleekö Seppo siinä upsia? No Seppohan viritteli upsia. Pelin paras heitto. Kannattaa kaikkea heittää aina upsia, joka paikkaa. Respect. Siitä upsi respectit muilta pelaajilta. Harva sanoo respectiin upsia. Kyllä. Sitten Oskulla näyttää olevan rystyheitto siinä mielessä. Lähtekö hakemaan kauas? Onko vähän hiittaamallainen kiekko, että ja tällä väylällä on aika vaikeakin lähteä semmoista oikein pitkää siivua hakemaan. Oho, nyt kyllä näytti karkaavan kyllä aivan liikaa. Joo. Oikealle ja sieltä sitten punainen lippu heilahtikin. Ja nyt se on vähän semmoinen jopa niin kuin tuplarangaistuksen omainen, että se on varmasti aika hankalassa paikassa ja lisäksi autissa. Kyllä. Eli siis tuolta ylihän pääsee. Että se ei ole se ongelma näille kavereille, mutta ne, sieltä on vaikea saada siihen oikein mukavalle sweet spotille se sijoitus. Että tietysti väylän suunnittelijat varmaan toivoo, että heittäisipä kaikki koloa pitkin, mikä me tuossa raivattiin, mutta... Aivan. No Väinö pääsi kuitenkin läpi sieltä ja tää näyttäisi aika hyvältä. Joo. Tuomaksella vähän liian aikaisen feidaa ja vähän on hankalan näköinen paikka, mutta ehkä siltä saattaisi kuitenkin päästä vielä väylälle. Joo, sitä nyt päästään kohta kahtomaan. Sepolla näyttäisi olevan se melkein paras avaus tässä. Kämmentäkö laittaa? Ei, upsia, tupla upsi. Tupla upsi Seppo, it's your boy. Ja autti. Autti, oho. Nyt voi olla kyllä, että Seppoa harmittaa kyllä tuo heiton valinta. Aika hyvin erikoista kyllä, että tästä niin, tältä paikoilta niin se on se, no siinähän se Väinö oli vieressä tietysti, mutta että kämmentä, joka on varmaan se aika ihanteellinen tuohon, että kun kaartaa tuonne oikealle, niin joko kämmentä tai rystyä. Mutta kyllä. Että upsia. En oo ennen edes tainnut nähdä koskaan Sepon heittävä upsi. Ja nyt heti kahdesta. Joo. Siinä Tuomaksella oli sen verran hankala paikka, että sieltä ei nyt valitettavasti päästy kuin muutama metri eteenpäin tuohon seuraaviin puihin. Ja nyt näyttäisi
Tuommoinen katrolli tuleva ja se on autissa. Nyt on kyllä tulossa Tuomakselle ilkeä luku tähän. Ihan vaikeuksia on paljon. Minkäslainen Oskarilla on joku tosi erikoinen paikka, missä hän nyt on? Kuitenkin ihan tuommoinen vapaanäköinen paikka, että siitä ei tarvinnut puskasta heittää niin kuin Tuomaksen. Tuommoinen tosi iso kämmen ja se on putilla. Pitkällä putilla, pitkällä putilla. Siitä vielä pari pelasettavissa niin kuin tuommoisella unelmaheitolla. Kyllä. Ja jos me jotakin tuosta Oskusta tietää, niin se kyllä on tuo unelmaheitto aina silloin tällöin tekee. Kyllä, se aina silloin tällä. Tuo hienon näköinen heitto se polla. Joo, hyvä opitteluheitto. Kyllä, eikä ollut edes hienon näköinen, vaan oli hieno heitto. Just noin. Tuomas tarvitsi samanlaisen, joskin kämmenellä heittää ja siihen se korjalle meni. Nyt Osku, laitapas tästä nyt paarikortti. Kyllä, se on tärkeä putti olisi. Että Väinö, pysyy tuo momentumi päällä. Ja Väinö on lähempänä. Eläminen auttiin. Eikä mennyt autti, hyvä. Huhhuh. Siinä tosiaan tuo autti tuolla korin takana hyvinkin lähellä. Kotkan katse. Ja kori. Kyllä. Väinö Mäkelä näyttää sille taas, että ollaan maailman parhaimpia puttaajia. Joo. Sieltä... Siellä nähtiin vielä pikku pusu tuolla takana. Niin, mä näin kanssa, että ne oli niin hyvä tuo Väinön putti. Erottinen, niin siinä tuota niin, tunteet kuumeni. Kyllä. Oskari laittaa varmasti siitä sitten se bokiputin sisään neljällä heitolla, mutta yhden rangaistuksen kerran, niin siitä vitonen kirjataan sitten. Näin se näyttäisi, että niin Väinöllä on momentumi. Kyllä. Oskari oli tuota niin hyvin matkassa, mutta... Niin, Väinö otti kuitenkin ainoat plussat siihen ensimmäiselle väylle, joskin otti kyllä heti kolme siinä. Joo. Ja etuisin jälkeen tilanne nyt on se, että kädessä on Väinö, kakkosena on Osku, sitten on Tuomas ja Seppo on kolmen plussan kanssa nyt tuloksessa minus yksi ja tässä meidän kärkiheittoessa siellä neljä. Saa nähdä, että mitä siellä kakkoskortilla on tehnyt, että niin. Onko sieltä kukaan raivannut ohite, että niin. Kohtahan se selviää, kun niin. Tässä muutama sekunti vielä. Kovia pelaajahan siellä kuitenkin kolmoskorteissakin myöskin on. Ja ottaa huomioon, että täällä on tullut vain miinus yhtä, miinus kahta parhaatkin pelaajat, niin siellä on hyvin ollut mahdollisuuksia muilla ottaa kiinni. Ja Lauri Lehtinen, miinus 11. Vetää vähän hiljaiseksi. Joo. Mitäs nämä on tuota ne... Siellä on vähän heitelty birdiä. Joo, Laurihan tietysti viime vuonna Pro Tourilla voitti täällä tuota Tampereen centerillä sitten ton Pro Tourin osakilpailun silloin Väinöä vastaan. Ja nyt on näköjään ollut kuuma kierros päällä. Hei, tulee aika jännittävä takaysi. Tai kyllä. Ja nyt varsinkin kun nähtiin nuo tulokset tuossa, että siellä lähdetään jahtaamaan Lauria tähän. Kyllä. Takaa kympillä. Katsotaan, miten käy. Just näin ikään. Kohta jatkuu.